Niin, nyt me ollaan tässä kirjaston luona ja toi pinta on aika... Se on semmonen aika hieno. No mennään tänne. Me tosiaan voitais ihan ovestakin mennä. No taas sitten, no kai nyt sitten. Mä veikkaan, että täällä ylhäällä on ovi, kun tässä on korkoa. Mä veikkaan, että nyt täällä on tarkoitus nyt on korkoa. Tuossa on siis tämän kirjaston periaatteessa sisältö. Ja täällä heti on joku kiinnostava mesta. Mikä tää on? Kertomus Nokiasta. Muinainen Nokia teoria. Ennen vuotta 1840-1866. 1868. The Nokia Mansion. Nokian kartano. Ennen vuotta 1900. 1920-2020. Sitten täältä on niinku ennen vuotta 1000 tonne ihan tähän vuoteen asti. Eli aika kiva. Voimalaitos muuttaa tehdasyhdyskuntaa 1897-1914. Voimalaitoksen kanava aiottiin pääasiassa lihasvuotin vuosina 11. Siis onko ollut olemassa yksi teräsiä hakkujakin? Tässä on kaksi teräinen. Aha. Näköinen tuoli, mikä on ikinä nähnyt. Okei, en mä usko hetkeen. Ja tää on tämmösiä sovujakin. Tulee mieleen se. Mäkin on tää sovuja. Mäkin on. Mikä sovuja? Tän näköinen Nokia. Täällä näin on niinku kirjoja. Ja hakkaa nukkua kohta. En ois uskoa. Mutta se ykköskerros on tuolla jossain maan alla. En itse haluaisi, mutta on pakko tässä nyt on pistää. Haluaa mennä vaan kumpua. Näin se näin menee. Nyt me mennään näyttelyihin. Paikkaan napista. Siitä se aukee. Täällä. Missä se toinen jalka on muuttunut puolin ja siis tässä on lukee niin. Jaha. Mitäkö näin siinä osat lukee? Näistä pitää viedä jotain. Jotenkin. Tuo näyttää joltain. Se on saanut tuolla tää kirahviltä, joka on muuten kauan tää pitu. Nyt me tultiin tänne kerrokseen 3 tosiaan ja
Täällä on lehtien luku, se oli, toi on porrasuoda joku hässäri. Aha, tässä on joku lehtiä. Onks nää vanhoja ihmisiä? Aika omituinen lehti varas näin se voi olla. Ja täällä voi lukea rauhassa jotain tai ja sitten tuossa on pistorasioita 8 kappaletta. Nää on ihan kivoja. Tää on aika iso kirjasto kyllä. Pohjoismaiden modernismus. Okei, saanko kysyä, miksi tää on tämmösiä? Varmaan tähän kerrokseen ei saatu riittävästi tilaa, nyt tänne jätettiin tämmönen. Jännä kyllä. Mä en tiedä, onko tää on varmaan tarkoitettu siihen, että tähän istutaan. Että tässä istutaan ja luetaan jotta. Mutta näin mä nyt keksin siihen mitään muuta. Painaamasta jotain mä otan kortin täältä esille. Noin. Tästä. Noin. Joo, otakin jo. Noin. Valmis. Kuitti. Ei kiitos, mä en nyt. Niin, eli toi kaikki tuolta ihan tonne asti on rengastehdasta tää Nokialla. Ja täällä haiseekin vähän paljon kun. Joo. Ja sitten tuolla takana on se kirjasto, missä me käytiin ja mistä meillä on se kirja. Tai no, sehän liitetään siihen kirjaan. Ei tuossa takana siis on toi. Kulttuuritalo. Eli ja kannattaa käydä. Kannattaa käydä ja suositellaan tosiaan käymään. Ja, tää video on tässä. Painakaa peukkoa. Muistakaa tilata ja käykää seuraamassa Instassa Pohjoismaiden Aurora. No moikka!